Kiitos. Kiitos säkin. Nyt tuli hyppiväytö ehkä sisällä. Hyppiväytö? Niin se mä tiedän, mikä lentää silleen noin. Niin se on heiniserkkale. No ei ei. They will cower! Sinne tein. Jetti oli viimeksi tossa vasemmaa. Heti kulmasta vasemmalle. Ei oo enää. Oikea, se on oikea. Oikea. Ei, mä tekin siellä 20. No siellä saippe tapasin. Joo, meille pänttii vaan. I got the spike. Last player standing. Kuka tää tuo takaa? Sovaaliminissä. Joo, mä kuulen sen. Vittu ei enää. Thirty seconds left. Drop in a smoke. Target down. My ult is ready. Spike planted.